Heippa kaikille. Aiheena olisi oikeat pelot ja OCD-pelot ja millä tavalla ne eroaa toisistaan ja millä tavalla ne on ihan aika loppupeleissä aika samanlaisia. Varsinkin nyt liittyen maailmantilanteeseen ja mitä kaikkea tämän viruksen ympärillä pyörii, pelkoja, epävarmuutta, niin mä oon itse saanut tosi paljon ihmisiltä, siis niin OCD:stä kärsiviä, että myös ei diagnoosin saaneita, mutta ihmiset, jotka toimii hyvin kompulsiivisesti. Ainakin mä huomaan sen hyvin nopeasti heidän puheestaan. Ja kysymys siinä on ollut se, että tässä epävarmuuden keskellä on, sanoisin, että toi käsien pesu on yksi hyvä esimerkki siitä, että ihmiset kokee sen niin, että he ovat aina pesseet käsiään, koska ovat pelänneet pöpöjä, pelänneet, että jotain likaa tulisi, tarttuuttaisi muihin ihmisiin. Ja he ovat pystyneet hyvin selvästi erottamaan ainakin omassa niin kuin tunnetilassaan, että tämä on OCD:tä, joten sen takia minä toimin näin. Tai sanotaanko enemmän niin, että tämä on OCD:tä, joten sen takia mä pystyn ehkä myös hoitamaan tätä puolta ja haastamaan tätä, että mä en jatkossa pesis käsiä niin useasti. Nyt kun on tämmöinen tilanne, niin houkutus mennä siihen, että no niin, nyt huomattiin se, että nyt kannattaakin pestä käsiä. Olisi niin helppo kategorisoida, laittaa yhteen käteen laitetaan tässä mulla on nämä luultavasti OCD:stä kertovat pelot ja huolet ja epävarmuudet, joten niihin mä tarvisin työkaluja, että mä voisin niin kuin päästä irti, ei tarvitsisi keskittyä niihin enää, tehdä altistuksia muita. Ongelmana vaan on, että tässä on tämä yksi käsi, mulla on puhelin toisessa kädessä, mä tekin näin. Tässä on toinen käsi, missä on ne niin sanotut oikeat pelot, jossa oikeasti pelkää ja oikeasti on epävarmuutta ja huomaa, että ihmiset ympärillä niitä reagoi siihen ihan samalla tavalla, joten onko nämä asiat on sitten semmosia, joihin yhtäkkiä ne, mitä mä oon just kertonut mun mielelle, että asiat, jotka mä leiman, ne on vaan, pitäisi olla vaan OCD, niissä ei ole mitään pelättävää. Nämä on vaan semmoisia juttuja, missä mä oikeasti pystyn altistamaan. Niin nehän omalla tavallaan sen altistuksen kautta ja myös ne pienemmät ahdistukset, missä mä osaan heti leimata, toi on OCD-ajatus, niin nehän ei ole yhtä uhkaavia. Niin jos mä on käytän koko hereillä oli olo aikani siihen, että nämä OCD-asiat, niin niihin mä reagoin kompulsioilla. Niin mitä sitten tapahtuu näissä oikeissa peloissa, jotka on paljon paljon oikeat? Taas tämä, miten määritellään oikea pelko on hankala, kun kaikki tämän pään sisällä on. Olipa asia mitä tahansa, niin pelkohan on aito. Se on tunnetila se pelko. Ja miten me handlataan se pelko on itse asiassa se juttu. Niin jos leimataan kaikkia OCD-ksi tai ei OCD-ksi, oikeaksi tai vääräksi, niin mieli ei osaa erottaa niitä. Ja sen takia se on vähän hankala mennä siihen, että koska ne OCD-jutut, mitkä oli ihan täysin perättömiä omalla tavallaan, niissähän on aina se omia totuuden jyvä, mistä se tarttuukin kiinni ja se kompulsiivinen käyttäytymismalli tulee mukaan. Niin jos sitä yhtäkkiä, kun tulee aito huoli, minkä näkee tässä ympärillään, mä en nyt näe tässä on aika tämmöinen rauhallinen meini, mutta ylipäätänsä uutisissa se muuta, niin se sama kompulsiivinen käyttäytyminen automaattisesti siirtyy niihin isompiin pelkotiloihin, isompiin epävarmuuksiin, ja niissä ne on paljon paljon hankalampia sitten niin kuin harjoitella, ettei menisi siihen, että analysoi, pitäisikö pestä, eikö pitäisi, nyt pitäisi pestä taas, vaan että olisi se omien arvojen ja me vihan sanaa rationaalinen ajattelu, mutta kumminkin, että olisi omien arvojen ja oman niin kuin se, mitä tietää, että tarvii tehdä ja toimia sen mukaan, eikä sen jatkuvan tunneajattelun mukaan. Ja se tunneajattelun seuraaminen OCD:ssä on hyvin tavallista, ainakin mulle. Ja sen takia huomaan, miten hyödyllistä tämänkin koronasetin, mä en halunnut sanoa sitä koronasanaa, nyt mä sanoisin, niin miten kaiken tämän keskellä se, miten mä opin olemaan OCD-pelkojen ja epävarmuuksien kanssa, joita mä määrittelen pienemmiksi kuin tämmöinen iso, että miten nyt tulee käymään, niin se on hyvinkin ratkaisevaa se, että jos löytää työkaluja pienempiin ahdistuksiin, pienempiin pelkotiloihin, olipa ne totta tai ei, olipa ne OCD tai ei, niin niiden työkalujen käyttäminen niissä pienemmissä, harjoitella kohti isompia, niin se tulee myös helpottaa sitten, kun on joku oikea epävarmuus tai pelko, olipa sitten saada potkut, joku sairaus,
ei pysty liikkumaan. Onkin joku tilanne, missä joku vaikka yllättävä lääkäri käynti, hampaat, rahat menee alta, joutuu niin kuin, katsomaan elämää ihan uusiin näkökulmiin, niin ne työkalut, mitä on tullut niissä pienemmissä epävarmuuksissa, peloissa, niin ne siirtyy, ainakin mulla. Se on niin kuin tämä, mitä mä oon tällä kanavallakin aikaisemmin sanonut, että se on vähän niin kuin painonnosta, että ne pienet epävarmuudet, pelot, olipa ne aitoja tai ei, niin ne on tuskaliaita, hikisiä, pelokkaita, ahdistavia, mutta kun mä harjoittelen niitä pienemmillä, niin mä meen kohti niitä isompia. Ja ainakin mä voi olla siis, ja tää on taas mikään ei ole, se epävarmuuden sietäminen on osa tätä sairautta, ja se on myös osa vaan ihan ihmisen aivo, miten aivot toimii. Mutta tällä hetkellä mä huomaan, että ne työkalut, mitä mä oon saanut OCD:n käsittelyssä, ja altistuksissa ja hyväksymisessä ja läsnäoloharjoitteissa, niin ne auttaa mua valtavasti nyt, kun on tämmöinen iso juttu, missä kaikki vähän ruminoi, obsessoi, kompulsoi, pelottaa ja ahdistaa, niin mä ainakin itse koen, että se, että asia on aito tai ei, OCD tai ei, niin sillä on vähemmän merkitystä. Se on enemmän se, miten kohtaat pelon, miten kohtaat ahdistuksen ja viekö se sut kokonaan mukanasi vai pystyykö niin kuin lisäämään muita elämän osa-alueet mukaan, olla läsnä tässä hetkessä, puhua ihmisten kanssa puhelimessa, rapsutella koiria, katella aurinkoa, katella puita, niin ne on tosi tärkeitä sillä, että pystyy pitämään itsestään huolta ja näin ollen myös toimimaan sitten rationaalisesti, taas rationaalisena, ja omien arvojen mukaan, eikä vaan suoraan ahdistus, suoraan pelko, joka ei sitten oikein niin kuin tuota mitään. Ja mä koen, että mä voisin kompulsoida maailman loppuun, mutta se ei pitkällä tähtäimellä auttaisi mihinkään enkään. Mä uskon, että muillekaan auttaa, vaan se omien arvojen ja omien niin kuin, luoda sellainen hyvä rutiini, missä tietää, että nämä on ne asiat, mitä mun pitää tehdä. Mieli saa herätellä vaikka mitä, ja kun lukee paljon ahdistavia uutisia, niin sehän on ok, että pelottaa ja ahdistaa, mutta voin silti toimia omien arvojen mukaisesti. Jes, tämmöinen. Tsemppiä kaikille ja nähdään taas.